Johanna tässä, terve, ja näytti kello tuossa olevan 14.41. Että tervetuloa vaan, kuulkaa kaikki mun kanavalle. Ihan mahtavaa, että te olette siellä ruudun toisella puolella. Tuhannesti kiitos kaikille tilaajille ja uusille tilaajille ja kommentoille ja katsojille. Ja on tässä ollutkin vähän tämmöistä hiljaisempaa aikaa, että on tässä ollut jotenkin vähän semmoista alakulosta ja jotenkin sellaista, miten mä sanoisin, vähän viety taas sinne jonnekin itsetunnon syövereihin tai näin poispäin. Ja on ollut aikamoisia räjähdysherkkyyksiäkin tässä itsellä, että taas niitä sellaisia minun 3-vuotiaan minäni siellä kiukuttelee, niiden kanssa sitten tässä vähän taistellut ja nyt tuntuukin siltä, että on sellainen rauha jotenkin tullut ja semmoinen uuden alun alku ja muuta. Mutta mä tässä sitten lähdin katsomaan kortteja ja ihan siis vaan intuitiivisesti ja otin sitten tämä korttipakka osui mun käteen tämän käyttänyt nimittäin pitkään aikaan, eli Tarot of the Divine korttipakka. Ja tämä on siitä ihana korttipakka, että tämähän kertoo kaikki näistä kansantarinoita on täällä. Näissä jokaisessa kortissa on aina jonkun maan kansantarina, mikä kertoo sitten tietysti kuvitus siihen, ja tämä on aivan ihana. Ja nyt mä yhtään sitten ihmettelen, miksi tämä korttipakka nyt sitten tuli mun käteen. Ja mä oon vähän tässä nyt joutunut tekemään niin, että mä olen käynyt niin lukemassa nämä kansantarinat, koska tämä on aika iso tämä pöytä. Ja varsinkin tämä pakan pohja on aivan jotain käsittämättömän isoa, että mä oon nyt tässä tämän satunnaisesti tullut nämä kortit tähän 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 riviä ja sitten täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 on sitten pakan pohja ollut. 16, 17, anteeksi 18. Ja sehän on numerologisesti 9 ja 9 on sellaista irtipäästämistä ja nythän me eletään tätä vuotta 8. Ja se vuosi 9 vaihtuu tuolla syyskuussa, eli tässä on muutama kuukausi aikaa, eli se oli siellä syyskuun 1, oliko se nyt uusikuun jälkeinen joku, mutta se numerologisesti siis vaihtuu tuolla syyskuussa. Ja siellä on se täysikuu Oinaassa, eli Oinashan sen aloittaa sitten sen hommelin aina, niin kuin astrologisesti on se aloittava energia. Ja tämä tuli nyt sitten tähän hetkeen, on iso viesti, eli todennäköisesti sitten puhutaan aikalinjasta kuukaudesta 2 tai sinne päin, koska täällä on pakan pohjalla ensimmäinen pakan pohjan kortti oli miekkojen S. Ja tämähän on se nopea. Ja jos me katsotaan, tässä vaihtuu nyt sitten elo-syys. Niin se on se kuukausi, noin suurin piirtein tulee. Ja pakan pohjahan on sitä sellaista tiedostamatonta energiaa. Mutta mä lähden nyt tässä, mä teen tämän niin iso, koska mun täytyy nyt oikeasti toi pakan pohjakin tuossa katsoa, että mitä siellä on. Mä osaan tietysti tiedä, mutta täytyy oikeasti niin kuin käydä läpi, että mitä siellä lukee. Mutta mä voisin nyt käydä tämän 7 ensimmäistä korttia tässä nyt sitten lävitse, mutta mä oon itse vähän niin kuin naureskellut, että ihanasti tuodaan tämä asia tässä julki tai se tieto, mikä tässä nyt pitää tuoda sitten esille tämä tärkeä tieto ja sitten kun mä kävin tuossa ulkona välillä ja tulin muuten takaisin, niin sitten mä otin 3 korttia tästä Rebekka Campbellin Kulje valosi kanssa korttipakasta. Niin sieltä ensimmäisenä nousi peili.
mikä saa sinut reagoimaan. Sen jälkeen sieltä tuli, olet oikealla tiellä, älä ajattele liikaa, jatka valitsemallesi tiellä. Ja kolmantena tuli, ei tässä, annan tätä korttia. Ja suuri kokoontuminen, yhteyden saaminen, intuitiiviset osuvat hengenheimolaiset. Näin. Ja otas mä kaivan tästä vähän näitä mun muistiinpanoja tästä nyt sitten samalla. Ja näissä kaikissahan yleensähän on se semmoinen noita takana, paha voima, joka on muuttanut jotenkin jonkun johonkinlaiseksi muuksi. No mitä meillä on tässä tänä hetkessä tapahtuu on se tietoisuuden nousu, eli mehän ollaan oltu tällaisen noidan magian alla ja meidät on niin sanotusti noiduttu tähän ajattelemaan ja tekemään ja miettimään ja tuntemaan niin kuin heidän toivomallaan tavalla. Ja täällä ensimmäisenä korttina tuli Lanttien 8. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin eletään sitä Lanttien eli vuotta 8. Eli numerologisesti kiitos siitä, että ollaan tässä. Ja mä en sen enempää tästä rupea, jos jotain kiinnostaa, niin tämän tarinan nimi on 6 joutsenta, eli tämä 6 ja Svan, eli 6 joutsenta, että jos googlaa, niin löytyy nämä kansan tarinat sieltä. Ja tämä viesti, mikä tästä tulee, on se, että täältä on lasten hyväksikäyttöä, sieppauksia, syödään omia lapsia, eli siis ihmislihaa, tämmöistä muodonmuutosta ja mitä vastaan tehtyjä rikoksia ja tämmöinen rovio eli matka tästä sitten alkaa ja se myöskin se, että vapaus alkaa puhua. Eli vapaus siitä, että totuus ehkä on truth is coming, eli totuus sieltä ja tämä on aikamoinen aloitus heti sitten tietysti tähän alkuun, että aletaan puhumaan jo sitten jostain tämän tyyppisistä asioista ja täällä on myöskin, mikä liittyy tähän samaan kyseiseen asiaan, niin täällä on kuppien 10. Ja 10 on aina myöskin sitä sellaista päättymistä. Ja tässä on kyseessä tässä kortissa on kyseessä. Tämä on tosiaan Julnar the Seaborn on tämän Julnar the Seaborn on tämän. Mä voin muuten laittaa tuonne kuvio-osioon, jos jota kiinnostaa, niin käykääpäs lukemassa. Niin tässä on kyse taas niin kuin turvallisuudesta, orjuudesta, vastakkainasettelusta, maagisten kykyjen niin kuin paljastumisesta, sitten tämmöisestä oikeudesta, ahkeruudesta, sitten on kyse pelosta, sodasta, rahasta, vapauksista, salaisuuksista, mielenterveydestä ja tämmöisistä niin kuin kuninkaallisesta sukujuurista. Ja tavallaan se semmoinen, ehkä mikä tämä meidän nukkehallitus, miksi sitä nyt voi sanoa sitä tämä, joka näitä naruja siellä meillä heiluttelee, niin eli tavallaan puhutaan sitten jo niin kuin kuninkaallisista linjoista, niin on aikamoisia, tapahtuu tuolla Britanniassa, tapahtuu Ruotsissa tapahtuu, eli mitähän tapahtuu sitten, että tämä asia koskee siis kaikkia yhteiskuntaluokkia, varsinkin nimenomaan sitä eliittiä siellä, joka tätä maailmaa täällä hallitsee.
ja tuhoa, petollisuutta ja myöskin sitten halua löytää sitä omaa totuuttaansa, sitä omaa miekkaa, sitä syvää totuutta. Ja nimenomaan sitä hallintaa ja kontrollointia ja myöskin sitä, että orjuutusta, että se palvonta, semmoinen kaksinaisuus, että toisilla menee hyvin ja toisilla menee sitten huonosti ja katsotaan ylöspäin jotain toista ihmistä tai toisia ja sitten kuitenkin se toinen puoli on siellä syvässä meressä. Ja tässä kuitenkin tämä korttipakka, tämä kuvastaa sitä intuitiota, sitä meidän tiedostamatonta, alitajuntaista, joka on herännyt. Ja myöskin nyt alkaa niitä heräämisiä tai sen oman tietoisuuden nousu, tai se alkaa siis totuus, alkaa todellakin niin kuin tulemaan, ihmiset alkaa tuntemaan nimenomaan se, että se herää, että herätään siitä unesta, herätään siitä noidan pauloista. Ja se on tässä ihan, niin kuin sanoin, niin varmasti aikamoisessa käsittelyssä kuukauden tai 2 sisällä. Mutta universumissa, kun ei ole mitään aikaa, niin mene ja tiedä. Who knows? Ja seuraavaksi sieltä tuli sitten, tämä on ihana, kun tietysti jos mä katsoisin jotain toista korttipakkaa, niin nämä antaisi aivan eri tavallaan tulkinnan. Mutta mennään tällä ihanalla satujen maailmassa. Satujen maailmassa olisi ihana, kun kertoo nämä sadut täältä, mikä täällä on takana, mutta tämä on niin jumalattoman pitkäksi. Tässä oli nimenomaan siitä, että tämä kuningas otti vaimokseen tämän orjatytön. Orjuutus oli, muistatte. Milloin alkanut orjuutus? Silloin joskus satoja vuosia sitten, ja nythän se Pluto on siellä Kauriissa, meni takaisin siihen, oliko se nyt tässä ihan hiljattain muutama viikko sitten, ja kas kummaa USAssa hän on alkanut jo siellä sitten näitä paljastumaan. 5 on luovuttanut ja no ei se olla alkavakaan siellä nyt, niin kestääköhän toi nyt se YouTube-bändi. No, niin, että tavallaan se, nyt kun se on siellä Kauriin merkissä, niin se sanotaan, että se lähtee päättelemään niitä asioita ja se palaa sinne sitten vesimiehen aikaan. Tämä on vesimiehen kortti. Niin vesimiehen aikaan sitten siellä tammikuussa. Ja siellähän on sitten nämä P-residentin vaalinastujasethan on tammikuussa, että eletään jännittäviä aikoja. Mutta mitä tässä mulle niin kun on se, että tämä tapahtuu kaikki ennen sitä tammikuuta. Tai siellä no en tiedä, niin kuin en tiedä aikaa. Ihminenhän sen päätöksen tekee, että näähän kortit antaa sitä, mutta päätöksethän me jokainen tehdään sitten itse. No niin, palataan tähän. Eli täällä on seuraavaksi on Lanttien S. Tämä on monelle varmaan tuttu, se poika ja jättiläinen, vai mikä sen nimi oli, se Jaakko ja mikä se oli sen sadun nimi? No kuitenkin se, että sekin sai sen taikapavun ja sai sitten sen, kiipesi sinne jälleen kerran sitten sinne ylös taivaisiin ja siellä oli se jättiläinen. Ja paljon on puhuttu näistä, että on olemassa ollut jättiläisiä ja sekin tarina on sieltä, että Jumala kun yhdistyy naisten kanssa, jonka jälkeen sieltä oi. Ihana. Ulkoilta tuli Peppe toi. Ihana höyhen tuli tähän. Thank you. Ihana. Niin halusin lentää siinä. Niin tosiaan, niin puhutaan, että niissä syntyy sitten jättiläisiä. Jättiläisiähän on ja on olemassa ollut ja on edelleenkin. Mutta se salaisuushan halutaan meiltä peittää se totuus siellä, että niitäkin on olemassansa edelleenkin. No mutta siitä, ja tavallaan siis ylipäätään kaikenlaisia universumissahan on eri
linjoja, niin on tähteläisiä ja on playerilaisia ja on dragoneita, että meillä on 20 erilaista, että meillä on eri DNAta meissä kaikissa ja on myöskin sitten niitä pahiksia siellä olemassa, niin sanotusti. Joo, no mutta edelleen nyt sitten tähän poika ja jättiläiseen. Ja tämä kuvastaa tosiaan rahaa, taloutta, myöskin köyhyyttä ja alkuperäiskansoja. Nälkää ja köyhyyttä auttaa niin kuin, tavallaan, että köyhä auttaa köyhää ihmistä. Almuja ja sittenhän siinä oli myöskin se, että se jättiläinen halusi syödä sitä Jaakkoa, sitä poikaa ja olen nähnytkin näitä videoita, tiedän, mutta siis että tämä hampurilaisketju, joka alkaa M-llä, niin siellä olisi tai on löydetty siis ihmislihaa. Niin tämä eilen lasten L:llä alkaa hyväksikäyttöä ja muuta, että saa nähdä muuten vetääkö te alkoi mitään pois. Joo, mutta ja itsekyyttä, valehtelua, varkauksia, toisen omaisuuden niin kuin ottamista. Ja siinäkin oli taas sitten lumous, eli lumous ja tavallaan se, että se ahneus, mitä me ollaan nyt satoja vuosia tässä eletty tämän maskuliinin ja tällaisen orjuuden ja alla, niin hyvin kuvastaa sitä tämä kortti tässä, että tällaisessa elämässä ollaan oltu ja se materialismi ja kaikki arvostus, kaikki vaan kohdistuu rahaan, että jos sulla on hyvä auto, hyvä talo, 2 lasta tyylisesti, ainakin ennen oli, niin ja koulutukset ja muuta, että ne tittelit, niin sä olit silloin arvostettu, mutta auta armios, jos et ole mitään, ei ole töitä tai muuta, niin sä et ole yhtään mitään, että sitten on kaksijakoisuus ja minulle kaikki heti tässä ja nyt, ja meistä on tehtykin hyvin sellaisia niin kuin, nopeita ja että ollaan siellä kännyköissä ja larataan ja ei malteta odottaa, vaan semmoinen hätäisyys ja jos ei mulle heti tule, niin sitten tulee se aggressio jo sieltä pintaan ja sellainen. Eli tällaisessa maailmassa me nyt sitten niin kuin eletään ja ollaan eletty tuhansia, satoja tuhansia vuosia ja höyhen on täällä tämän Sauve 5 päällä. Noin. Elikkä siellä oli sitä taloutta ja ahneutta ja muuta ja missä me eletään nyt tässä hetkessä, niin myöskin sitä, että ollaan semmosia. Ai niin, tämän kortin nimi. Anteeksi, tämän kortin nimi on The Pandavas. 5 poikaa. Ja kaikki ne oli tosiaan, nämä 5 poikaa oli erilaisia. Ja niillä oli erilaisia ongelmia kaikilla näillä 5 pojalla ja niillä oli sitten myöskin ihan kyvyttömyyttä saada lapsia ja no mitäs meillä tässä tällä hetkellä on tämä syntyvyys laskenut sitten näiden takia esimerkiksi ja se syntyvyys on ympäri maailmaa sama ongelma ja tuhotaan sitten se naisten miesten hedelmällisyys siellä on se yhtenä heidän niin kuin toiveena ja tämä kortti myös sitä paljon puhutaan tästä meidän terveydenhuollosta. Ja näillä kuitenkin sitten oli tällaisia erilaisia voimia näillä 5 pojalla ja siellä oli mainetta, älyä, komeutta, kauneutta ja tavallaan se mitä meille taas niin kuin media syöttää, niin on erilaisia juurikin sitä kauneusihannetta, että pitää laittaa sitä ja tätä ja siihen ulkonäköön ollaan keskitetty ja pitää laittaa rintoja ja niin kuin minä olen itse
En ole niin kuin mitään muuta laittanut kuin huulia ja joskus botoksia, siitä on aikoja silloin, mutta kyllähän se tietysti vähän näkeekin, että sekin on kieroutunut minulla se kauneus ihanne, että myönnettäköön, koska siellä on taustalla häpeä. Näin. Mutta ja semmoista koulutusta ja sitten myöskin niitä tämmöisiä yliaistillisia kykyjä, kuria, järjestystä, hyvyyttä ja kommunikointia ja vähän semmoista kilpailuasetelmaa, ei ole mitään voittajaa, että oikein tiedät, että mitä varten me tässä niin kuin nahistellaan, mutta kunhan nahistellaan, kun on käsketty, että nahistellaan. Ja hyvinhän meidän maailma on saatu tämmöiseen kaaukseen. Tämmöisessä kaasa nimittäin keskellä tätä janaa, niin tällaisessa kaauksessahan me nyt tässä hetkessä eletään, tai tältä se näyttää, koska se meidän mieli on kaauksessa, niin se myös sitten näyttää tulevaisuudesta tai näyttää tässä hetkessä tältä. Ja nyt on tosiaan ehkä aika ottaa sitten se kaos sieltä omasta päästä sitten myöskin esille. Ja tämä on sellaista, niin kuin sanoin, niin hyvin sellaista kunnia, että ei arvosteta, ja nimenomaan nyt tässä ei arvosteta sitä avioliittoa. Ja meillähän on tämä avioliiton instituutio myöskin hyvin kaatunut, ja on tämä TRA, alkava agenda, eli kaikki olisi sitten näitä tietyissä lipun väreissä kulkevia henkilöitä. Ja siellä on sitä vihaa, katkeruutta, mustasukkaisuutta. Ja tämä myöskin kuvastaa uhkaavaa katastrofia. Maanpakoa, sotaa, vaurautta ja sitten myöskin menestystä. Eli ihan mennään taas siellä 2, 2, 1, 2 vilahti tuossa. Että valta siirretty jonnekin, minne se ei kuulu. No, onko meillä siirretty se valta jonnekin muualle kuin minne se ei kuulu, niin tällä hetkellähän se on E:llä alkavalla ja U:lla alkavalla, että Suomihan on ihan miehitetty ilman konfliktia. Että näinhän siinä on nyt sitten päässyt käymään. Ja ehkä se on semmoinen jonkinlaisen heräämisen, tai niin kuin sanoin, että se kaos on nyt sitten tässä hetkessä. Seuraavaksi täältä tuli sauvojen 3. Ja tämä on lumottussika, on tämän. Jälleen kerran ollaan siellä lumouksessa tässä on kyse niin myöskin kadonneen miehen etsinnästä. Ja no kukas se meillä vähän tuossa katosi ja nimenomaan se, että nämähän ovat kaikki näyttelijöitä. Siellä ei ole yksikään edes elossa heistä, että he ovat kaikki täysin näyttelijöitä, kun tuolla heiluu siellä palleilla. Niin ehkä siellä on alkamassa sitten tämän kaaoksen, mikä on tässä hetkessä, niin aletaan etsimään niitä, jotka ovat tätä kaaosta sitten aiheuttaneet. Ja tämä on myöskin kortti on siinä sadussa, että se lähtee se mies sotaan, eli sodan alku. Siinä tässä tässä lumottu sian tarinassa, niin sehän kun se etsii sitä miestä, niin se käy kaikissa astrologisissa, eli se käy siellä kuun talossa, auringon talossa, se käy siellä linnun radalla, se käy siellä tähden talossa ottamassa etsimässä sitä miestänsä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin astrologisestihan on nyt isot myllerrykset menossa, joka seuraa astrologiaa, ja ehkä se totuus sieltä astrologiankin puolelta alkaa sitten näkymään sitten ehkä sieltä median tai muun puolelta. Ja tähän kuuluu myöskin lohikäärme tähän tarinaan, niin nythän me eletään lohikäärmeen vuotta, ja se on myöskin oinaan vuosi. Eli hyvin tällaista hyvää, ihanaa symboliikkaa,
Ja se on todella sitten, jos miettii lohikäärmettä, niin kun meillä jokaisella on se oma lohikäärme ja dinosauruksethan ovat olleet ehkä sitten lohikäärmeitä. Ja meillä jokaisella on se oma lohikäärme, niin sekin ehkä sieltä sitten lähtee valloilemaan. Mutta se pitää hyvin aisoissa, että jos ei se siellä sitten kuulkaa, kun pörskäyttää sen tulen, niin niin, että ja jos on sotaan lähtö ja lohikäärme ja tuulta, niin en mä tietysti haluaisi tehdä tästä hirveän pelottavaakaan tästä videosta, mutta mä nyt tuon mitä tässä näissä korteissa tulee ilmi. Ja joo. Ja ehkä se semmoinen universumi aukeaa, että ehkä me aletaan näkemään sitten näitä muitakin, koska me emme todellakaan ole täällä yksin, niin ehkä me tulemme niin kuin ihmisenhän täytyy nähdä ne. Mä en ole itse nähnyt siis, että mä en siinä mielessä, mutta ehkä se on, että on valmisteltu vastaanottamaan siihen, koska mulla on ollut valtava pelko myöskin sitten niin kuin tuonne avaruudesta tulleisia kohtaan, niin ehkä se hetki myöskin sieltä sitten alkaa meille tulla. Ja ihminen hän vasta uskoo, kun sen näkee. Ja nyt meille tullaan siis näyttämään, mitä me ollaan eletty ja missä ja minkälaista se on. Ja se on aina jokaisella ollut henkilökohtaisesti, niin kuin minulla. Ensin sinun se näytetään se, kuka sä oot, sen jälkeen sä vähän työssät sitä ja sä työssät sitä loppuelämää sen oman itsesi kanssa, kun se työ alkaa, siitä sä et pääse irti. Mutta se on hieno matka, mutta ainakin itselläni oli vähän pikkusen tuskallinen, mutta olenpas tämmöinen oinastulinen 6 planeettaa oinaassa, niin olepa siinä sitten reagoimatta. Mutta ehkä se mun täytyy ottaa se mun nouseva, eli se neitsyt sieltä sitten käyttöön ja sitten se oinaan tuli, eli maa ja tuletta yhdessä, niin siitähän sitten syntyy oiva. Oivaa joku. Oiva. No niin, sitten lähdetään sitten seuraavaan. Eli seuraava on sitten Maljojen 10. Ollaan taas siinä samassa 10 jonkun loppumisessa. Ja tää on Panhu. On tämä, ja tää on muistaakseni kiinalainen kansantarina. Ja nyt mä en muista, mistä maista toi oli. Voisi katsoa. Joo. No mutta tämä on ainakin kiinalainen ja mistähän meillä on paljon puhuttu tietysti tässä, että Kiinasta ja tuosta idän hommista siellä, että ehkä tämä tämmöistä kuvaa sitä vähän lännen puolesta ja täällä sitten en osaa sanoa, mutta tuli nyt vaan tässä mieleen, en ollut aikaisemmin tuohon edes kirjannut. No mutta, eli muodon muutosta. Ja tämä oli semmoinen lohikäärme koira, jälleen kerran se lohikäärme siellä ja se oli tämmöinen niin kuin, tavallaan niin kuin, ehkä siinä, ettei paljastu, että me ei olekaan, niin kuin äsken puhuin, että meitä on erilaisia, niin tavallaan se, että voidaan, niin kun riisutaan se naamari, niin siellä onkin, muistatte se sarjaa se V vai Vieraat vai mikä se oli se. Siinähän ne riisu silleesti ne naamarit ja sieltähän tuli sitten tämmöinen lohikäärme ja niitä liskoja. Ja meillähän on siis näitä liskoihmisiä, jotka on myöskin asustaneet maan päälle ja ovat olleet meidän hallinnassa. En tiedä tulisiko, että se naamari todellakin niin kuin näytetään sitten, että tällaisia siellä on. Mäkin rupean säikäyttämään. Tällaisia siellä on. No mutta, ja tässä kuvastetaan tai kerrotaan nimenomaan siitä uskonnoista, erilaisista rituaaleista ja tietysti siinä, jos on nyt seurannut tätä meidän eliitti tai tätä johtajia, niin hehän toimivat tällaisten erilaisten rituaalejen ja nimenomaan sen uskon, siitä tehdään niin kuin uskonto. Ja nyt kun se on tosiaan niin ja tässäkin on 7 päivää, 7 yötä, mutta jotenkin tulee nimenomaan se semmoinen, että tullaanko meille näyttämään näitä tosiaan alliansseja tai meidän avaruudellisia ystäviä. Ja myöskin sitten, että minkälaisia uskontoja ja rituaaleja siellä on käyty ja siellähän on, ja nämähän koskee nimenomaan sitten, mitä täällä alussa oli
niin näihin rituaaleihin ja siihen uskontoon, että viet toiselta, niin siinä, mitä enemmän viet itsellesi, niin sitä enemmän voit paremmin, mutta sehän on ihan päinvastoin. Mutta näin. Ja siellä on semmoinen uskollisuus sitten sille, että ihan sama mitä sä teet, niin mä seison sun hallinnassa siellä ja minä olen se johtaja ja muut sitten palvelkoot ja tehkööt niin kuin minä sanon. Jaha, oi soi. No niin, tähän korttiinhan me jäätiin. Anteeksi pieni keskeytys, mutta ehdinpähän muuten tuossa sitten katselemaan vähän näitä, että mistä maista nämä on, niin aika mielenkiintoista, mutta palataan siihen sitten vähän lopussa. Mutta tosiaan jäätiin siihen uskonto- ja rituaaleihin ja tosiaan niin kuin kaikkeen siihen ja sen jälkeen täältä tuli sitten maailmanpyörä. Tässä on arvasi, on tämmönen, tästä mä en oikein päässyt selville, että mistä maasta tämä oikein on, mutta arvasi on taas muinainen intiaanikulttuuri, joka katsoi Yhdysvaltojen nykyisen Fort Carmesin alueen, joka käsitti Kaakkois-Utahin, Koillis-Arizonan, Luonteis-Meksikon ja Lounais-Coloradon, eli puhutaan siis näistä alkuperäiskansoista. Niin kyllähän me tosiaan tiedetään, mitä niille valitettavasti on näille meidän alkuperäiskansoille tehty, ja tuossa karman vuottahan niin puhutaan, niin ehkä siinä sitten myös puhdistetaan näitä tosiaan sitten näitä, mitä ovat siellä sitten, mitä ovat mekin täällä joskus aikanaan tehnyt, niin näinhän se on. Tämä on tosiaan tämmöinen hämähäkki, ja tämä on tämmöinen huijarihämähäkki. Ja se osaa kertoa kaikkia tarinoita ja hänellä on tällaista viisautta tietoa ja hän tietysti sitten osaa tehdä kaiken näköisiä temppuja, että toi hämähäkki kuvastaa nimenomaan tällaista temppua, tietoa, viisautta, tarinoita, oveluutta, luovuutta, nokkeluutta ja voittaa niin kuin tavallaan sen vastustajansa siellä. Sairauksia, erilaisuuksia kehossa. No mitäs me ollaan tässä viime vuosina, ja tämä viime vuosisata on meillä sieltä se luonnonlääketiede sieltä näille esimerkiksi muinaisilta intiaanikulttuureilta, niin se muinainen kasvilääketiede versus sitten tämä nykyinen lääketiede, ja itse asiassa entisenä sairaanhoitajana eli käynyt sen lääketieden, eli siellähän ei ole tarkoitus missään tapauksessa ketään parantaa, vaan lisätä sairauksia, että I'm so sorry. Se on se tarkoitus. Ja nimenomaan sitä liharuokaa ja semmoista kananmunaa ja no vegaaneissa jokainen se on eri mieltä, mutta on mulle tullut sellaisen ohjauksen, että niin kun, yrtit ja nämä ovat nimenomaan lääkkeitä, että niitä ei saisi siinä mielessä boksia, että ne on lääkkeeseen tarkoitettu, mutta kuitenkin se meidän ruokavalio kaikkea siihen on meillä niin kuin todellakin huijattu ja tehty tämmöinen verkko, yhdistytty kaikkien ihmisten tai kaikkien kanssa ja täällähän meillä oli tämä Sauvojen vitonen, niin tämä on myöskin sitä, tähän on semmoista liittymää, ryhmää, liittoa. No mihin me ollaan suomalaiset liitytty siihen N:llä alkavaan liittoon, joka on sotilasliitto, joka on jo vallannut tosiaan sitten Suomen että näin se verkosto on levittäytynyt sitten ympäri maailmaa ja se on nimenomaan sitten tämä arvasi on sitten myöskin, kun se on sieltä yllätys Norsunluurannokolta eli Afrikasta. No mikäs meillä on siellä, kaikki timantit, kaikki se kulta on ryöstetty sieltä, koska maahan on niin jumalattoman rikas meidän äiti maa, niin ne rikkaudet on vain ohjattu jonnekin muualle ja tosiaan
se orjuutus ja mikä siellä on lähtenyt käyntiin aikanaan, niin kaikki nämä englannit ja ranskat ja espanjat ovat valloittaneet kaikki maat. Ja tämä nimenomaan tämä on semmoinen voiton symboli siellä Norsun rannikolla, koska sitten tässä symboloi semmoista nimenomaan loppua ja sen orjuuden loppua. Ja sitä juhlitaan siellä tänä päivänäkin tällä symbylillä nimenomaan sen orjuuden voiton kunniaksi. Ja kun tämä on sitä myös sitten ihannetta, jota kohti tavoitella ja sen itsekkyyden loppu. Eli ollaan ja maailmanpyörähän on sellainen, niin kuin sanoin, niin kuin jo universaalisti, niin kyllä se maailmanpyörä pyöräyttää sen kierroksen, haluttiin me sitä tai ei. Ja onkohan tässä sitten tulossa tällainen länsimäisen kulttuurin alasajo ja sitten taas niin kuin tällaisen niin kuin, itämaisen kulttuurin sitten ylös nouseminen, koska siellä on sitten taas se nimenomaan se alkuperäiskulttuuri, se tieto ja taito ja kiinalainen lääketiede ja ynnä muuta. Ja meillä sitten länsimainen on sitten lääketiede aivan toista. Syötetään lääkkeitä niin kauas, että se ihminen sairastuu. Ja jossa niin kuin esimerkiksi minä, että jos mä nyt menisin tässä lääkäriin, niin lääkäri kenties löytäisi multa sairaudet sieltä, koska sitten meillä jokaisella toimii se keho aivan täysin sellaisena kuin sinä olet. Vaikka sulla on vaikka korkea verenpaine, niin sä et tule mitään oireita, sä voit hyvin liikut kaikki, mutta kun autoarmiassa, kun sä seet lääkäriin, niin sä saat sieltä verenpainelääkkeitä, jonka jälkeen sulla alkaakin sitten kaikki muut elimistön toiminnat siellä sitten häiriintyy, jonka jälkeen sitten ollaankin pulassa. Niin mutta se siitä, tämä oli taas minun mielipide, mutta näin. Ja tämä on semmoinen nimenomaan nyt sitten käänteen tekevä asia, että haluttiin tai ei, ja tämähän on sitä karman vuotta, eli nyt se meidän orjuutus, että me ei nyt puhu pelkästään niin kuin tummista ihmisistä, vaan se, että miten meidät on orjuutettu siihen työelämäänsä. Me teet siellä 8-4, 3 vuorotyötä, 2 vuorotyötä tehtaissa, siivouksissa joka paikassa ja perjantain olet niin loppu, että lauantai menee tyyliin vaan ainoastaan nukkuessa ja sunnuntaina alkaa sitten jo stressi siitä, että maanantai mennään töihin ja lomat menee, tullaan kipeänä, kun se stressi, totta kai kun se vapautuu se sun keho sieltä stressitilasta. Niin sitten syödään syömään niitä lääkkeitä ja sitten ollaankin taas siinä sairauskierrekehossa, että näin. Mutta tämmöinen iso muutos on todella niin kuin tulossansa ja kyllähän se nyt vähän politiikkaa tässä puhun, niin myöskin näkyy siellä, tuossa tämä manner on niin lähellä tässä Fuentirolaa, että siellähän on jo isot myllerrykset menossansa ja ympäri maailmaa on isot myllerrykset menossansa, että se meidän suomalaisten media vaan valitettavasti ei kerro sitä totuutta, mikä siellä sitten on, mutta se tulee, ystävät hyvät, se vielä tulee. Joo. Mutta sitten tähän pöytään viimeisenä korttina tuli sitten toi Sauvojen 8 ja tässähän on Vaselin tarina. Ja tämä yllätys on venäläinen kansantarina. Ja täällä nämä kortit, mitä aikaisemmin mä otin, niin täällä on yllätys Saksa, Englanti, Romania. Eli se liittouma, mikä siellä meillä on täällä, niin se liittouma näkyy sitten myöskin näissä kansantarinoissa. Eli se ahneus, mitä me ollaan tässä nyt sitten eletty. Ja tämä Vaselin tarina on tosiaan venäläinen kansantarina. Ja nythän meillä ollaan tässä idän pelossa oltu ja se tulee ja hyökkää. Ja vaikka varsinainen vihollinen niin sanotus, jos halutaan puhua vihollisista tai muuta, niin se on jo sisällä. Se on jo siellä. Niin. No niin, mutta kuitenkin erikoista.
Tämä on tosiaan venäläinen kansantarina tässä siis miehet, tulee tavallaan kaksi. Tässä on kaksi tällaista tarinaa, eli myöskin sitten ensimmäisessä tarinassa on se, että miehet lähtevät sotaan ja naiset jäävät sitten kotiopään ja siellä alkaa sitten myöskin tämä naisten keskeinen tämmöinen nahistelu ja viisastelu ja valehtelu ja syytöksiä ja jopa sitten ihan tämmöisiä murhia ja tappoja, että kun ne miehet on sieltä sitten rintamalla, niin ne naiset sitten ottaa sen sotaenergiaa ja alkavat keskenänsä siellä sitten nahista. Ja siinä tulee sitten niin, että siinä se petos paljastuu. Petos siinä sitten kuitenkin paljastuu ja rangaistus on tässä niin kuin 3 vuotta tässä tarinassa, että he sitten saivat rangaistuksen niistä teoista ja petoksista ja niistä kaikista sitten niin tuli sitten julki ja tämä 3 vuotta, niin en tiedä sitten tästä, että jos se nyt tässä vähän alkaa tämä nahistelu, niin sehän menee sinne 24, 25, 26, joo. Se on siellä taas isot energeettiset mullistuksethan siellä on, että mun kanavallahan on ton astrologi. Voin laittaa sen tuohon, niin hänhän puhuu näistä vuosista. No, ei se mitään. No, tosiaan niin ja Tiina taivas pimenee ja tosiaan myrsky nousee ja siinä tarinassa joudutaan ihan muuttamaan niin kuin pois kotoa ja omaisuudet myydään ja joukkopakoa ja tosiaan alkaa sitten sellainen vastustus, että mutta tietysti tämä on kollektiivinen, tähän ei koskee meitä kaikkia tietysti myös Suomessa, mutta tavallaan siis koskee koko niin kuin sitä maailman hallitusta. Et siellä todella tuodaan nyt sitä syyllisyys, syytön, se kaksinaisuus, se mihin meidät on eroteltu, niin se tuodaan todellakin nyt sitten nähtäväksi ja eteenpäin mennään. Sitten tässä toisessa tarinassa mikä on myös tässä kortissa, on tämä 8-vuotias Vasili ja hänen äitinsä kuoli ja ainahan näissä on sitten näissä tarinoissa, että se äiti kuolee ja siellä on se hylätyksi tulemisen traumatisoinnin aktivointi, niin se on kaikissa näissä Vilmeissä lasten elokuvissa, niin siinä on tarkoituksena, että kun se lapsi samaistuu siihen tunteeseen, niin se ottaa sen omaksensa, jolloin siitä tulee sitten valtava hylätyksi tulemisen tunne ja se on tarkoitus vain ohjailla sitä lasta. Saat olemaan sitten se kilttilapsi, koska silloin kun hän ei uskalla tuoda niitä ajatuksia ja tunteitaan siellä, niin näin siellä sitten aikuisuutena sitten se reagoi. Ja hänen äitinsä ennen kuolemaa antoi sitten hänelle tällaisen Montana-nuken. Ja se on vielä tänä päivänäkin tämä Montana-nukke. Se on tuossa hänellä kädessä niin tämä Montana-nukke on tosiaan se on nyt sitten Puolassa, Venäjällä, Ukrainalla, Valko-Venäjällä ja se on tällainen amulettinukke. Ja se on samanlainen kuin sitten puhutaan tästä sinisestä silmästä, että se voittaa sen pahuuden sinisen silmän. Ja miksi se on sininen? Koska viikingit aikanaan ovat rantautuneet Egyptiin ja siellä ovat tuoneet sen meidän shamaanikulttuurin sinne ja he ovat olleet niitä tietäjiä ja taiteja ja parantajia niin siellä ovat siniset silmät, niin siinä se on sininen silmä, eikä mikään ruskea. Koska alkuperäiskansalla on ollut siniset silmät. Ja mintakalaisilla mainitsematta sitä tässä kortissa, no mutta siitä kumminkin. Eli tässä on kyseessä myöskin sitten ihan tästä syyn ja seurauksen laista tässä tarinassa.
Eli silloin tämä nukke antaa, että sitä ei saa antaa kenellekään, ei näyttää isälle, ei kenellekään, ja se on amuletti, että pitää sitä aina siinä lähellä ja turvassa, ja se neuvoo ja ohjaa sua sitten menemään sinne oikeaan paikkaan. Ja oikein tekemään, niin kuin suojelemaan sua. Ja kunhan sä muistat antaa sille vaan syötävää ja juotavaa ja pitää hänestä hyvää huolta. Eli tämmöisiä perustarpeita, mitä ihminen myöskin me täällä tarvitaan. Ja no niin, se isä meni sitten uusiin naimisiin, surprise, ja sieltä surprise tösähti sitten sinne paha äitipuoli, niin kuin näissä kaikissa taruissahan on sitten se paha äitipuoli tietenkin. Ja se oli hirveän katkera ja kateellinen tälleen Vasilin, kun se jaksoi aina vain tehdä töitä ja se oli ja kaunistui päivä päivältä, se oli aina yhtä kauniimpia. Ja vaikka se mitä yritti, niin ei onnistunut. No sitten päätti, että siellä on tämmöinen paha papajaakanoita, joka syö lapsia, ylläri syö taas meidän kadonneet lapset tässä, tulee mieleen. Ja tämän vasallin piti lähteä sitten etsimään tulta täältä noidalta. Ja tämän äitipuolen tarkoituksena on, että se jää sinne Siljantien sitten, että se noita se syö siellä, kun se tiedettiin, että se on todella hankala se noita. Siitä on vaikea miellyttää. Ja no niin, se sitten lähti sinne ja vastaan tuli ensin valkoinen, semmoinen ratsastaja, oli valkoinen paita päällä ja sitten tuli sellainen, seuraavaksi oli punainen paita ja sitten tuli sellainen musta paita. Eli siinä tuli ensin päivä, aurinko ja yö oli sitten mukana. Ja se taapui sinne taloon ja se oli ihmisten luista tehty se talo ja öisin kun se musta ratsastaja ratsasti siitä ohitse, niin se talo hehkui sitä tulta ja pääkalloja siellä, niitä lasten ja kuolleiden ihmisten ruumiita ja pääkalloja. Ja no niin, se antoi se noita sille kamalia tehtäviä, sen piti hirveästi tehdä kaiken näköistä, mutta aina se nukke teki, ja että jotta vasalli pääsi nukkua öisin, niin Saru tehdä, niin tämä vasalli auttoi, se nukke auttoi sitten niissä tehtävissä. No loppukädessä sitten noita jo hermostui, että mikä ihme tässä on, että mikä tämä on, että millä sä jaksat, niin Vasili vastasi, että äidin siunauksella, äidin rakkaudella. No, eihän se pahuus rakkautta kestä, vaan vasalli pääsi karkuun, tai pääsi vapaaksi nimenomaan ja hän lähti takaisin kotiin iloisena sen tulen kanssa, että hän on tehnyt tehtävänsä. Ja vastassa oli pimeä, kylmä talo, äitipuoli ja tyttäret istui rappusella siellä palelemassa. Ja vaikka he kuinka yritti viedä taloon tulta, niin se sammui joka kerta sinne taloon mentäessä. Että heidän oli pakko olla siinä ulkona nälässä ja kylmässä. Karva. Ja se soihtu, mikä hänellä oli kädessään, se noidan soihtu, niin se poltti sen äidipuolen ja pahat sisarpuolet. Ja sitten se leviteltiin sinne ulos ja näin. Eli se paloi sitten Tuusan nuuskaksi. Ja tämä Vasili, tämä nukke, kuvastaa sitä meidän syvää olevaa, sisällä olevaa itse sitä intuitiota, sitä syvää sydämentä, sitä täällä olevaa, sitä turvaa. Se vaan kuvataan tässä nukkena, mutta se tulee sieltä sisältä turvasta. Kaikki ne ohjeet, kaikki ne viisaudet, se tietotaito, ja nyt on todella isojen muutosten aika. Ja nyt meidän viestinä on tämä suuri kokoontuminen. Nyt on varmasti aika ottaa kaveria kädestä ja yhteen saattuu ottaa niitä, käydä näissä tapahtumissa, messuilla, ihan mikä sua vaan resonoi, tavallaan lähteä ulos, tapaamaan ihmisiä, saada yhteyttä ihmisiin ja nimenomaan nyt sinun luoksesi myöskin alkaa sitten, tai meidän luoksemme ehkä alkaa, mutta jonkinlainen suuri, nyt puhutaan nyt meni vähän henkilökohtaaksi, mutta suuri kokoontuminen, että jonkinlainen suuri kokoontuminen on nyt sitten alkanut tai alkamassa, tai onhan tietenkin alkanut jo, koska tämä on niin iso muutos, ja meille tullaan todellakin näyttämään se,
se, mitä siellä on piilossa ollut, piilon takana ollut ja tosiaan täällä pakan pohjalla on tämä sauvojen S. Ja tässä on yksi ainoa kortti, ja tuli nopsahti tänne väärinpäin. Ja tämä on sauvojen seiska. Ja sattumoisin mä muistan tämän tarinan, tämä on Amerikasta. Ja tämä on siihen aikaan, ja nyt kun me puhutaan äsken siitä, että mitä siellä Amerikassa jo nyt jo tapahtuu, ja silloin Plutojen siirtymä, ja silloin kun Pluto on lähtenyt siirtymään sinne Kauriiseen, niin se on ollut silloin, kun USA on itsenäistä, tai siis perustettu 1776 muistaakseni. Ja no niin, täällä on seiska. Ja tämä on silloin sitten siihen aikaan, kun rautatiet tuli Amerikkaan. Ja sinnehän tuli lasteittain kiinalaisia ja rautatieläisiksi ja rakentamaan ja ahertamaan sitä orjiksi. Ja muistatte, mitä siinä sitten tapahtui niille alkuperäiskansoille, koska ne jouduttiin häätämään pois sieltä heidän rautateiden, meidän valkoisten tai sen länsimaisen kulttuurin vallan menemisen sinne Amerikan puolelle. Ja nyt kun se tulee tässä väärinpäin ja se tuli tosiaan täällä tämän huijauksen ja sen petoksen ja sen orjuuden ja sen, tähän oli sen orjan kanssa se kuningas meni naimisiin, niin sen ajan päättyminen. Ja se täällä on sauvojen 8 ja se tulee tosi tapahtumaan todella nopealla aikataululla. Niin kuin sanoin tuossa, että tässä oli se miekkojen S. Ja tämähän on sellainen, en nyt muista sitä kansantarinan nimeä, mutta tämä on se miekka, joka täällä on kudottu, huomaatteko? Niin nämä verkot tullaan todellakin katkaisemaan. Todellakin tullaan katkaisemaan ja tietysti niin kuin sanoin, niin aikalinja en nyt osaa sanoa, mutta on tosi nopea aikataulu ja tässähän on tarina sellainen, että tässä on niin kuin, että miksi korppi taas, en nyt muista sitä aikaa, että mikä kansantarina, mutta tämä oli tämmöinen niin kuin feeniksilintu, tämmöinen oikein värikäs, sillä oli todella värikkäät tämä lintu ja se eli sellaisessa todella niin kuin upeassa paratiisissa, missä kaikki oli hyvin ja kaikki voi hyvin ja kaikilla oli niin kuin, ruokaa ja juomaa ja valoa ja näin poispäin. Mutta sitten se paha noita, se Hilluusio, se siellä, joka oli luonut sen toisen maailman sinne täysin pimeyteen ja täysin sinne lumen keskelle, täysin kylmään ilman minkäänlaista valoa ja lämpöä. Ja niin tämä korppi päätti sitten, että hän uhrautuu viemään tämän nokallansa tämän tulen sinne noidan tai sinne maahan, ja jos hän siitä selviytyy, niin se noidan taika katkeaa, ja niin hän siinä sitten, tämä ihana lintu, niin hän uhrasi niin itsensä, että hänen turkinsa paloi poroksi. Ja siitä syystä korppi on musta, että hän on ollut aikaisemmin todella kaunis ja valoisa, niin nyt on isojen muutosten aika ja voi tulla todella niin kuin nopeasti, koska täällä on myöskin tämä paholainen. Mutta mä jatkan tästä pohjasta, koska nämä oli jo pohjakortteja, niin mä vähän jatkan tuossa vähän tutustumista lisää noihin, että tässähän sitä on kuule tekemistä, että saadaan tämä viesti niin kuin miten mä sanoisin,
Musta on ihana vaan katsoa nuo tarinat tuolla taustalla, että tietysti mulle on auki tämä, mitä tämä haluaa kertoa, mutta musta on ihana haluaa kertoa vähän syvemmin, että mitä syvempää merkitystä siellä on. Mutta hei, mä luen tähän loppuun Jaha, ei ollut. Missä se on? No. Täällä. Otetaan toi peili. Peili. Viisikymmentäkuusi, 11. Ylläri. No niin. Sieltä. Aikaisemmat kokemuksemme vaikuttavat voimakkaasti siihen, millaiselta elämä meistä tuntuu. Menneisyytemme heijastuu nykyhetkeen yhdessä tapauksessa 10. Reagoimme usein alitajuntaisesti tilanteissa, joissa joku tuo mieleemme eheytyvän vaille jääneen varhaisemman kokemuksen. Erilaiset tilanteet ja ihmiset voivat toimia peileinämme ja heijastaa niitä asioita, joita pidämme tosina itsessämme, elämässämme ja koko maailman kaikkeudessa. Peilit heijastavat niitä varjoamme kuin valoammekin. Niiden kautta näemme sellaiset itsemme osat, jotka kaipaavat hyväksyntää, huomiota ja rakkautta. Tämä kortti kehottaa tutkimaan tarkkaan niitä kokemuksia, joita erilaiset tilanteet tai ihmiset synnyttävät sinussa tällä hetkellä. Millaisia asioita peilisi heijastavat? Milloin muistat tunteenesi samalla tavalla? Voisiko nyt olla tilaisuus eheyttää jotakin sisimmässäsi? Valaisevatko peilit jotain sellaista ominaisuutta, joka on tarkoitus nousta esille? Kokemukset voivat olla yhtä hyvin myönteisiä kuin kielteisiäkin. Myönteinen kokemus voi liittyä esimerkiksi henkilöön, jonka olemme asettaneet jalustalle, jota ihailemme. Meidän on ymmärrettävä vetovoiman johtuvan siitä, että olemme itse heidän kaltaisiaan. Muussa tapauksessa me saatamme tuntea tarvetta pienentää heitä tunteammaksi pääsevämme samalle tasolle heidän kanssaan. Kielteisessä kokemuksessa tunnemme halveksuntaa ja kateutta tiettyä ihmistä kohtaan ja halusimme mitätöidä hänet. Ellemme ymmärrä hänen aiheuttamansa reaktion johtuvan jostain itsessämme olevasta, eheytystä vailla jääneestä seikasta, josta emme pääse eroon haavoistamme ja kivuistamme. Kyllä, mitä tämä esimerkiksi tulkinta sinussa herättää? Ja mitä tämä kaikki, mitä tässä ulkopuolella tällä hetkellä näyttää, niin miltä se tuntuu sinusta? Mutta jatketaan hei huomenna. Niin mä lähden nyt tutustumaan tähän ja jos sä haluat multa jonkinlaisia tulkintoja tai muita palveluita, niin onhan reippaasti yhteydessä, niin katsotaan miltä se sun siellä tulevaisuus sitten näyttää tai mitä kortit haluaa sulle kertoa. Nähdään niistä päällä. Näin. Mut hei, kiitos sulle ja huomiseen. Moi moi!